Hyvät ystävät, me elämme niin omituista aikaa, että päätin poikkeuksellisesti kommentoida nykytilannetta näin videon voimin sen varmistamiseksi, ettei sanoma ymmärrettäisi aivan totaalisen väärin, niin kuin pelkästään kirjoitettu teksti usein tekee. Lähtökohta seuraaville näkemyksille on kasvava huoleni siitä, mihin suuntaan varsinkin Eurooppa on viime vuosina ajautunut. Suomen ja itse asiassa useimpien eurooppalaisten maiden on minusta palautettava päätösvalta omasta tulevaisuudestaan. Niin maantieteellisesti, taloudellisesti, poliittisesti kuin myös kulttuurisesti. Mitä taloudenpitoon tulee, ajattelen, että emme voi jatkuvasti kasvattaa julkista sektoria velkaantuen ja siirtää laskua yrittäjille ja työntekijöille sekä tuleville sukupolville. Valtion on keskityttävä ydintehtäviinsä, karsittava hallintoa ja ennen kaikkea luotava verojärjestelmä, joka palkitsee työnteosta, yrittämisestä ja investoinneista mahdollistaen vaurastumisen. Mitä maantieteeseen sekä kulttuuriimme säilyttämisen tulee, laiton maahantulo on saatava hallintaan. Avoimien rajojen politiikka on pahasti epäonnistunut. Joka tapauksessa vähintään Eurooppaan ja myös Suomeen saapuvien henkilöllisyys ja oikeus oleskeluun on selvitettävä nopeasti ja kielteiset päätökset on myös pantava täytäntöön. Myös ilmastopolitiikan on perustuttava minusta realismiin. Suomalaisen teollisuuden, liikkumisen ja asumisen kustannuksia ei pidä nostaa epärealistisen hiilineutraaliustavoitteen vuoksi. Kannatan vaihtoehtoisten uusiutuvien energiamuotojen kehittämistä sekä käyttöönottoa, mutta ajattelen myös, että koska kaikissa energiamuodoissa on omat ongelmansa, niitä kaikkia tulisi käyttää mahdollisimman tasapainoisesti. Vaikka minusta yhteistyö yli rajojen on erittäin suotavaa, Suomen tehtävä on ennen kaikkea puolustaa suomalaisten vapautta, turvallisuutta ja hyvinvointia. Päätösten on palveltava Suomea, ei hallintojärjestelmiä Suomen ulkopuolella. Näin olisi paras toimia myös jokaisen itsenäisen Euroopan maan kohdalla yleisestikin ottaen. Euroopan unionin ja eurojärjestelmän massiiviseksi kasvaneita kustannuksia sekä Suomelle asetettuja muitakaan velvoitteita ei pidä hyväksyä automaattisesti. Kannatankin Suomen hallittua irtautumista EU:sta ja eurosta, jotta voimme jälleen harjoittaa itsenäistä politiikkaa. Se ei tarkoita yhteistyön katkaisemista muihin maihin. Oma kansa ensin ajattelu ei todellakaan ole vahingollista. Mutta hei, kaikesta huolimatta oikein aurinkoista kesää teille kaikille.